Meidät vaihtamaan Tai sit bentuun. se on pahaa karmaa keräämässä. Niin se tarkoittaa, että se loppuu se lause siihen, niin just, tiiäks? Niin, säkin kakkapyly. No mitä tässä sinussa nyt? Mitä? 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 Mä vaihtaa bentuun. Mitä, jos mä vaihan möriä teen sen? No et todellakaan. Kyllä mä nyt. Mut sitä ennen mä oon uhka rohkee kreivitä tää sun vuoksi. Mä tuhlan niiden panoksiin, että sä voit voittaa tän sodan. Jei, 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 jei. Mun tulee mieleen, että Kreivitar on igiosalle ja... Et sä vois sanoa tollaista. Voi... Kreivitar on enemmän tasoja kuin IGGY. Ai! Bentley! Haha, kusetin sitä. Mä luulen, että sä oot Murrayn. No juoksen nyt. Sä et voi selvitä tästä, ai, miksi sä hyppäsit. Koska mä oon pais. Ja sen takia mä oon jälkiistuntoon. Missä se on? Missä se on? Se on jännässä paikassa. Ylöspäin. Siitä ei parha jos. Terve lintu. Uiii. Tänne. Oi. Avasin sen oven sulle. Mut Bentley luulee vaan, että se avasi sen jollain pipupupilla. No niin. Tääks sä puhut Mörille, sä oot tyhmempi kuin vasemman jalan saapas? Älä kyseenalaista vasemman jalan saapas. Semimaaginen laite. Se on semi. Joka ime... Karma, inti, pojuu. Pimeä voima. Jos vahingoit Trixien voimaa. On voima pimeä voimakas. Wow. Ei se on vaikea, että mennä, sä oot vaan tyhmä. Se on taktinen haaste. Sä oot vaan tyhmä. Ja mä oon vahva. Ektoplasma. Is that something else for the... Nosta kytkin. Sitä tarkoitin, kun kuule Bentley, kun mä en ymmärrä sun paskapuheita. Meillä on tarpeeksi mustaa magiaa, mielensekoittimen. Meillä on tarpeeksi mustaa barbaaria. Ota se traktori. Mä en muista, ei kun nää kaikki varmaan tekee saman asian. Kaikki tekee saman asian, koska sä oot niin. Joo. Tää peli toistaa itse. Oli silleen, me ei jakseta mitään tehdä, joten kaikki nää tekee. Mihin se lensi? Löikö se mua? Ei. Tää on sun miinustamaa elämää. Et sä voi olla uhka rohkea juosta. Mä et tonne miekkojen taakse turvaa. Mä heittelen mua hiuksille. Mä heittelen sua munuaiskiville. Mulla oli elämää. Ei sulla oo elämää. Lol, kuolkaa paskat. Ei siihen. Ne on badass siis sillä tavalla. Yeah! Get back! Mitä tapahtuu omin voimin? Get back ASAP. Wow, Batman kuolee nyt. Lätsis, lepakko mies. Wow! Mennään semmonen nyrkki, lepakko! Neljännes tankista on täynnä. Juokse. Törmäsin oveen. Neljännes tankista. Tarkoittaako se niinku yksi neljästä? Joo. Et sä saa matikkaa? Et sä oo vielä kaoppinut sille. Mä en hyvin sä tunnet mut! Juu. Hitoina. Hetero. Juuu. No vähän joo. No kai se on siellä, missä tuulet puhaltaa. Säkin vastaan, aiseudumaan. Ja on aika tää. Ja uus vinksien kausi koittaa. Jaas. Missä vaiheessa? Ekan kauden viimeisemmäiseksi. Et siitä Feng Shuiista. Niin.
Ettei se vaan olisi mikään armeija juttu. No miten se on mukaan armeija juttu? Siten, että... Joo, ne jotkut sotilaat ei ole niinku koskaan selkä oveen päin. Että niillä olisi joku sotilaskoulutus ja sä oot ihan kuses. Ei tässä nyt vähän veist kehii. Näin se käy. Miten se liittyy mitenkään mihinkään sotilaisiin? Siten, että sotilaat ei oo selkä oveen päin. Feng Shui on laaja sitti. Sä oot laaja sittiäinen. Sittisontiainen. Jaa! Täällä on paljon nopeammin kuin mikään. Ihanko totta? Mikä sut näin pisti kuvittelemaan? Toi vois kerää nopeammin. Ei vois. Ei voisi vähempää kiinnostaa kerää nopeammin. Sä teet tästä Penny Still, sä voit olla vähän uhkarohkeampi, kukaan eikö sä kattoo tällaista? Toi nyt on vitu tyhmää, hei! Thanks! Jos sä nyt oikeesti kuolet siihen, että mä provosoin sua, niin... Kuole senkin kusipasa! Et sä voi haukku toisiin kusipaskaks. Niin ei vaan tehdä. Puolkaa. Maista tuota! Noin viime. Maista tuota, mentsälä! Älä nyt tee hulluja päätöksiä. Mikä tää on toi tulta? Taivas, nyt tulta ei ollukkaan. Pitää tappaa ennen kuin sä pääset kotiin. Miks? Muuten toi suostu ottaa. Suihin. Vittu, mitä? Miks sä messiä, että toi osuu suhun, niin... Sä kuolet, kun toi räjähtää sun seläs. Joo. Jatketaan kolmanteen hautaholmiin. Jaas, Benni, jaas. Joo. Älätä mammaa! Don't kill me. Don't kill me. Musta oli pakko väärinpäin tossa ovessa. On mikä hito toi. Mä voin sanoa, että se oli leijona. Kuhan haudan saat leijonan kuninkaan. Mihin suuntaan? Sä oikeesti jätit mut leijonille. Joo. Sekin paskanaama. Mitä sä puhut? Sä sanoit mihin suuntaan... Ei kun mitään helvettiä, mä sanoin mihin suuntaan sun pitää sanoa. Mihin suuntaan? En mä tiedä. Tuohon suuntaan. Homo jätit mut leijonille paska. Ja nyt lyön sinua. Auts! Poki! Ei noin tehdä! Hii! Ok. Sonni, en osaa tehdä. Pidä anteeksi siis muut. Nyt heti! Hei! Hei! Äänitän tää unikaa, se on ihan paskaa koko ajan. Mitä sä voit haukkun näitä pelin tekijöitä tekee paskoin juttu tähän paskaan peliin, jota kukaan paskana mä en halua pikinä paskassa pelaa. Lol, cracks. I'll fight you! Et sä voit tehdä niin, se tekee susta rohkea, sä et voi olla rohkea, kun sä oot semmonen pelloton. Pelloton. Pellot. Yes, girl, yes. Bang, bang. Sä tulit ihan hiton myöhässä tohon bang bangiin, niin kun mä oon jo done with that shit, ja sä oot edelleen silleen ding. Ja kun mä lensin sen niin myöhään. Mitä sä lensit sen niin myöhässäkin, bäsken näin? Jai. Juostaan ympäri room. Liiskaan teidät. Se, kun tulee tuosta ovesta, saa turpaa. Sinne takaisin. Ii!
Toi oli toti lähellä. Sits. Oletko sä editoinut ne videot? En oo. Miks? Läpän. Mä aina editoin saman tien, kun mä oon pelannut. No ei sinä... Sit mä voin renderöidä vaikka saman tien tai seuraavan päin. Saatana. Sinun nimi. Sinun nimi, jos kenen tulisi ymmärtää se. En mä. Angard! Sanois toi just Angard, siitä tulee meidän uusi. Uus, joo! Älä paina sitä nappia, please. Tapa sen, muuten sä et pääse pois. Se meni nyt tonne. Batman, man, bat. Vaan, paikatunut matkaan! Siisti. Siisti, hei. Yolo swag. Super Junior main. Mä hyppään kaivoon nyt. Ahaa, started from the kaivo. Now we're here. Moikka. Started from the kaivo, now the whole fucking kopla here. Oho. Nyt tulee japanilainen pornomonsteri, vai tuleeko? Vai tuleeko semmoista myöhemmin? Kai se tulee. Shit. You failed, cause you ain't us. You failed us, cause you ain't us. Nyt kyllä, jätkät. Se on tietysti laittaa hirteen. Ja heittää jokeen eukko. You need to keep running, otherwise your will started coming. Sori tuosta! Tää on raakaa peliä. Sori tuosta, nyt täytyy juosta. Mä oon Lisko kuningas! Lisko, et sä ole mitään. Ei vaan, sä oot Juntti Diskon kuningas. Väärä suunta, hei. No tulee ihan ollut järkys. No kai, kun sä kusit niiden muroihin. No niin, tehty on! Täydellä keräimellä mun pitäisi pystyä räjäyttämään Clockworkin silmät irti mielensekoittimesta. Tästä tulee hauskaa! Bentley, tää on serious job. Miks tää ei voi olla hauskaa? Koska me ollaan ammattimaisia rautasisällaisia. Meillä on rautaa... puutetta. Siksi tulee vähän suonen veto every now and then. Nyt meni väärin kyllä sun. Selitä professori Andimus Paskimus. Mikä? No niin, senkin latinan professori selitä, missä meni mokaan. Mä sanoin, että me ollaan rautaa, mutta meissä ei olekaan rautaa ja meillä on suonen veto ja kaikkea. Voi hitto, kun mä sanoin, että meillä on rautaa. Puutetta. Stop talking shit, Carl. Se mitä? Et sä tiedä niitä akiittoja. Se toinen on silleen, että jos sä menis nukkumaan aikaisemmin, niin sä et ois niin väsynyt. Se toinen sanoo, stop talking shit, Carl. Mutta kun se on totta, joka sana. Ei oo.